Moi! Eli tässä videossa mä ja mun seuraaja varastetaan Brookhaven taloja. Tai no, niiden seifejä. Okay, let's go. Hups, mä hyppäsin vahingossa pois, vaikka se varmaan teleporttaisi johonkin, mutta se tulee varmaan kohta, eli meidän seuraa siis. Joo, siis mä en ole nyt kuvannut mitään muuta, koska no aina kun mä oon kysynyt, jos joku haluaa kuvata videota, niin on aina halunnut tätä samaa. Niin joo. Nyt mä yritän kuvata jotain muitakin videoita ja itse asiassa on tulossa just 2 videota lisää. Mutta ne tulee, toinen tulee ehkä tänään tai huomenna ja sitten taas 1 tulee ehkä ensi viikolla. Tai tällä viikolla. Joo, elikkäs meidän seuraaja tuli hakemaan mut autolla. Tää on kai joku uusi kesäauto. Mä en nimittäin nähnyt tätä aiemmin. Okei, mennään ensimmäiseen taloon. Okei, tässä on meidän ensimmäisen talo, mihin me mennään varastaa seifi. Ja toivottavasti me löydetään. Hetkinen, tai jättänyt oven auki. Okei, tuolla ei ole ketään. Ainakaan vielä näkyvissä. Mutta laitetaan meidät vähän pienemmiksi ja mä vaihan mun asuun siihen rosva-asuun. Mitä mä oon käyttänyt varmaan kaikilla mun rosva-videoilla. Okei, se ei oo tuolla ekas kerroksessa. Meidän seuraaja sai sen jo. Miksi mä tulin tänne terassille? Hups. Meidän seuraaja sai jo kai rahat. Ekalla saatiin rahat. Ja okei, tonne tuli ton talon omistaja varmaan, niin pitää pistää vähän kiirettä. Mennään. Let's go. Joo, eli eka talo otettu. Nyt mennään tähän. Tää on kai se tubettajatalo, niin mennään tänne. Okei, täällä on jotain pidettävässä, mutta mä tiedän tän onneksi, niin tää on tosi. Joo, siis yksi video, mikä tulee tällä tai ensi viikolla, niin kuin kerran, niin se on tosiaan, että mä näytän näitä seifejä. Siinä osa 1 lähetän niin kuin silleen, mutta siinä mä teen siitä osa 2 tai osa 3. Okei, me nyt saatiin tää seifikin. Okei, 2 putkeen. Ja nyt me vaan lähdetään. No ei edes niinku reagoinut siihen. Että me oltiin tuolla. Meidän seuraaja sai ekalla tammakuussa oikein. Mä en saa niitä ikinä. Ja muuten kiitos joku, onks niitä nyt 156 tilaajaa, niin kiitos tosi paljon siitä. Okei, mennään etsii sitä seiffiä. Mä en tiedä missä on täällä, mutta se saattaa olla näkyvästi, tai sit se ei ole, tai sit me ei löydetä se. Koska meidän seuraajakaan ei nähtävästi tiedä, enkä mäkään. Niin, jos me ei löydetä, niin vaan lähdetään, koska se ei ole ongelma. Koska meitä ei ole vielä huomattu, joten ei se haittaa. Okei, musta tuntuu, että me ei löydetä. Niin musta tuntuu, että meidän kanssa lähtee, koska ainakaan me ei vielä olla löydetty. Okei, joo, ehkä täällä. Okei, mä en tiedä missä on, mutta se tulee luultavasti olla sit sillä safe-videolla, kun mä selvitän asian, tai sit se on osa 2 tai osa 3. Niin juu. Okei, lähdetään täältä, koska
Okei, tuolla on jotain tyyppejä, mutta mahutaan ton tason alle, eiku siis taakse. Siis meidän seuraaja on tosi hyvä tässä pelissä. Niin joo, ja. Mä uskon, että tästä videosta tulee olemaan hyvä. Täällä on aika paljon porukkaa. Okei, let's go. Mennään seuraavaan taloon. Tuolta ei löytynyt, mutta me ollaan jo varastettu 2 ja se on tosi hyvä. Oikeesti se on tosi hyvä. Eli siis me ollaan nyt ajamassa johonkin, mä en tiedä, tai siis johonkin talon luo. Joo. Mä en nyt vaan meidän seuraajan mukana, koska mä luotan, että se menee johonkin taloon. Okei, mä ehkä tiedän tän salapaikan. Tai mä jossain näin sen, mutta mä en välttis muista. Vai onks täällä vaan näkyvä? Täällä itse asiassa on varmaan se, ei kun täällä on se vaatekaapis vaan. Joo, täällä on vaan vaatekaapis, niin todennäköisesti. Täällä on omistaja tai joku tuli tänne, ei ole, niitä on 2. Let's go. Mitä vitsiä? Hei, apua. Miten meidän seuraaja pääsi tonne? Päästiinkö ne sinne ulos? Se ehkä teleportas. Entä päästä jotenkin pois? Mä eikö se alkaa teleporttaa, mut sit mä en hauskaa myös, että noi blokkaamaan. Mä en pääse mistään oikeesti. Okei, no ihan just blokkaamaan, ihan 100%. Niin. Okei, no problem. Mä teleporttaan takas tonne missä me oltiin mun seuraajan kanssa, niin sitten joo. Se oli nähtävästi se lähes mua hakemaan, mutta mä tulin jo ennen kuin se lähti. Okei, seuraavaan taloon. Ei haittaa, että nyt on 2 epäonnistunut, koska me ollaan jo löydetty 2 kans, eli tää on niinku tasoissa. Okei, mä näetti täältä. Itse asiassa mä tiedän, missä täällä on. Se on vaatekaapissa. Ovi oli taas auki. Mä en ymmärrä, miksi tyypit. Mä en laita niinku oven lukkoon. Miksi tyypit jättää ovet auki? Se on täällä. Mä tiedän, se on tuolla vaatekaapissa. Näin. Okei. Money. Okei, mennään. Let's go. Mä en ole nähnyt vieläkään tämän talon omistajaa, mutta no problem. Ei, miten se laittaa tämän ovea lukkoon, kun se varmaan huomasi. Siis miten meidän seuraaja saa aina noi makuupussit ole oikein? Mitä ihmettä? Saatteko te aina heti makuupussin oikein? Siis mä en ikinä heti saa. Siis meidän seuraaja on tässä videossa niin pro. Okei, mennään seuraavaan taloon. Okei, mennään katsoa, että löydetäänkö me tuolta, mutta mä en usko, että löydetään. Let's see. Koska mä en ikinä käytä tätä taloa tai tätä, niinku, joo. Mä en sen takia tiedä, ja täällä voi olla ihan omituisessa paikassa, koska ja täällä on kerroksia aika paljon, joten oikeesti ei niinku, mä en tiedä mitenkään, että jos mä seuraaja tietää, niin sitten, mutta mä yritän nyt etsiä. Okei, ei ehkä täällä,
Mutta täällä jokaisessa kerroksessa on tämmönen kummallinen ovi, mutta me ei pysty avaa sitä, tai siis me ei ainakaan osata, niin me ei ehkä voida sille mitään. Okei, musta tuntuu, että me ei välttis löydetä sitä, mutta se ei haittaa. Joo, ei ehkä tässä kerroksessa. Me yritetään selvittää, miten noissa olisi auki, mutta mä en jaksa enää. Täällä on ihan samanlainen oikeesti. Joo, ehkä me pitää vaan mennä pois. Tästä ei tuu mitään. Okei, let's go. Okei. Oh. Joo. Mennään seuraavaan taloon, tai sit mä en tiedä, oliko tää vielä vika. Mutta mennään mä en tiedä, mennäänkö me nyt pankille. Koska mä ainakin lopuksi varastan pankki. Mä en tiedä, mitä meidän seuraaja aikoo. Ok, me mennään pankille. Mä en tiedä, mitä meidän seuraaja aikoo tehdä, kun nykyään tuolla toi alakerta, niin menikö se alakerta vai ryöstää pankin. Mut katsotaan, mä menen nopeasti täällä käymään. Okei, musta ei kun tuo meidän seuraaja meni tuonne alas. Joo, meidän seuraaja meni alas, niin mennään mekin kohta. Okei, mennään alas. Me pitää ottaa eka se kortti. Siis eihän kukaan tiedä, että me mitään varastetaan, kun me mennään täällä. Ootteko te muuten käynyt vielä tuolla alakerrassa? Mä oon kerran käynyt siellä ja vähän varastellut täällä Brookhavenissa, mut en mä muuten oo käynyt siellä. Mut älkää oikeassa elämässä varastako, muistakaa se. Brookhavenissa onkin ihan kiva leikkiä varastamista, mut ei oikeassa elämässä. Okei, meidän seuraaja kävi jo tuolla, mutta se sai jo noi. Se antaa mulle noi. Jes, se kävi hakemaan. Mä en tiedä mitä noi on. Mut joo. Okei, nyt mullakin on noin. No niin, jes. Me 2 taloa, 3 taloa ei saatu. Ja sit me käytiin ryöstää täältä nää. Joten joo. Kiitos kun katsoit. Ja tää video alkaa olla tässä. Ja joo, moikka!